Moikka kaikki ja tervetuloa takaisin InfraKit-perusteet koulutusten pariin. Ja tällä videolla niin käydään läpi tätä kartan dokumentit välilehteä. Ja täällä dokumentit välilehdellä on siis kaikki tämän hankkeen PDF-tiedostot. Eli InfraKittiähän voi tuoda ihan kaiken näköisiä tiedostoja, oikeastaan mitä vaan, mutta ihan kaikki ei kuitenkaan tänne kartalle on valittavissa. Ja nyt PDF:t on semmoisia, mitä tänne kartalle saa. Ja ne löytyy täältä dokumentit välilehdeltä. Ja taas kerran, niin tämä kansiorakenne toimii aika lailla samalla lailla tässä kuin muillakin kartan välilehdillä. Eli täältä löytyy nämä samat asetukset ja puun avaukset ja laajennukset ja minimoinnit. No, tämä on pikkasen kuitenkin erinäköinen, eli tässä kun valitaan täältä kansiopuusta tämä kansio, niin sen jälkeen ne dokumentit tulee tähän tämmöiseen erilliseen vieritysvalikkoon sitten näkyviin. No mä teen nyt silleen, että mä painan tuolta valitse kaikki, eli valitsen kaikki nyt nämä PDF-dokumentit tältä hankkeelta. Ja tätä pystyisi muokkaamaan tämmöisillä suodattimilla tätä valintaa, eli mitä dokumentteja tänne tulee valituksi. Eli täältä voisi tämän suodattimet painikkeen takaa, niin pystyisi valitsemaan ajankohdan perusteella tämmöisistä valmiista valinnoista, tai sitten ihan itse määrittelemällä, että mistä mihin päivämäärään halutaan valita näitä dokumentteja, ja sitten myöskin dokumenttityypin ja käyttäjän ja muiden tämmöisten tietojen perusteella. Ja mä en nyt laita mitään suodattimia tähän, ja täältä me nähdään nyt, että meillä on siis kaikki dokumentit valittuna, eli 62 62 tiedostosta. No jos me katsotaan tänne kartalle, niin täällä nyt kuitenkin näyttää siltä, että ja täällä ei ole 62 dokumenttia. Se johtuu siitä, että kaikille näille dokumenteille ei ole asetettu sijaintia. Ja se näkyy nyt myöskin täältä tiedostopuun listasta, eli nämä, missä on tämmöinen punainen sijaintimerkki, niin tarkoittaa sitä, että niille ei sitä sijaintia ole asetettu. No nyt muutamia juttuja vielä tästä näkymästä, eli näiden PDF-kuvakkeiden kokoa pystyy muokkaamaan täältä normaalikokoisena, tai sitten voi laittaa vähän suuremmaksi näkyviin. Tämä nyt on normaalikokoisena, ja tosiaan täällä kartalla nämä tulee siis asetettua sijaintiin näkyviin nämä, ja nyt kun täällä on samassa sijainnissa useampia dokumentteja, niin sitten ne tulee näkyviin tällä tavalla. Siellä on nyt kaksi, kun mä painan tätä, ja se näyttää, että mitkä ne kaksi dokumenttia on. Ja tänne jos lähtisi zoomaamaan tarpeeksi lähelle, niin sitten ne näkyisi omissa sijainneissa. No nyt jos painetaan tätä dokumenttia joko täältä kartalta tai sitten myöskin täältä listasta, niin saadaan näkyviin tämmöinen esikatselusivu. Eli nähdään tämän dokumentin perustiedot, päivämäärät, nimet, luojat, kansio, missä se on. Jos sillä olisi jotain ominaisuustietoa, ne näkyisi täältä. Ja sitten tämmöinen esikatselu tästä itse tiedostosta. Ja tätä voi tosiaan liikutella täällä kartalla, miten haluaa, ja voi suurentaa, jos siltä tuntuu. Ja täältä voisi myöskin tiedoston ladata. Sitten voi muokata näitä tämän tiedostotietoja, zoomailla ja muutakin tämmöistä perus PDF viewer toimintaa. Ja tosiaan tämän saman esikatselusivun saisi näkyviin myöskin täältä tiedostopuun listasta. No nyt tosiaan, jos meillä on tämmöisiä tiedostoja, millä tätä sijaintia ei ole asetettu, niin se voidaan asettaa täältä dokumenttitiedoista. Eli nyt täältä tiedostopuusta, jos mennään näitä kolmen pisteen takaa, niin tulee tämmöinen valinta, mistä tämän voisi ensinnäkin ladata tämän tiedoston, avata uudelle välilehdelle, ja sitten voidaan muokata ominaisuuksia ja perustietoja. Ja perustiedoista löytyy tässä dokumentin nimi, kuvaus, nyt se kansio, missä se on tallennettu, ja sitten tämä sijainti. Ja tämän sijainnin voisi laittaa joko ihan koordinaatteena, tai sitten täältä valitse sijainti, ja painetaan täältä kartalta se sijainti, jolloin se tulee tuollaisena sinisenä rinkulana tuohon näkyviin. Ja nyt tuosta tallentamalla, niin
se dokumentti ilmestyy sinne. Ja tässä kohtaa voitaisiin sitten sulkea tämä asetukset sivu ja se jää sinne näkyviin. No, mikä nyt sitten voisi olla niin kuin tarve laittaa näitä PDF-dokumentteja tänne kartalle oikeaan sijaintiin, niin sille voi tietysti olla eri syitä, mutta esimerkiksi vaikkapa jotkun kaivokortit tai jotenkin tiettyjen perustusten suunnitelmathan voitaisiin laittaa sitten ihan sinne oikeaan fyysiseen sijaintiin, missä se kaivo tai perustus sijaitsee, jolloin niiden selaaminen voi olla huomattavasti paljon helpompaa kuin jostain kansiorakenteesta etsiminen. Ja sitten varsinkin, jos halutaan käyttää infrakittiä maastossa, esimerkiksi Field-mobiilisovelluksen kautta, niin sitten on hyvin kätevää, kun pystyy sen oman sijainnin perusteella katsomaan, että mitä suunnitelmia ja dokumentteja siinä mun sijainnissa tai lähellä nyt löytyy, niin ne löytyy sieltä kartasta sitten helposti. Mutta siinäpä nyt sitten lyhykäisyydessään tämä dokumentit välilehti. Ja seuraavassa videossa lähdetään sitten katsomaan tarkemmin tätä toteuma-välilehteä. Kiitos.